Otetaan toinen kysymys ja toiset pelaajat, olkaa hyvät. Raisa ja Jukka. Kysymys on toinen ja kuuluu. 5 yleisintä vastausta haetaan niin kuin aina, yksi kerrallaan. Mainitse jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Raisa. Meikkaaminen. Meikkaaminen, 100 ihmistä sanoo. Se on rasti, yllättäen, ei ainakaan löydy 5 joukosta. Jukka, jotakin, mitä useimmat naiset eivät voi vastustaa. Tyrpä! 100. Ei muuten ole! Kyllä meitä voi vastustaa näköjään. Joo! Haukkuma sana, jota käytetään hidasjärkisestä ihmisestä. Tyrpän syylä! Aika syyttävä. 100 ihmistä sanoo. Ei ole. Oi vittu! Mutta me mennään eteenpäin. Otetaan kysymys. Toiset pelaajat, tulkaa. Emma ja Jukka. Ja meillä on toinen kysymys tässä. 5 yleisintä vastaustahan me haetaan, niin kuin tiedätte, käsi on tiukasti merkin päällä ja sitten lähtee. Mainitse Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Emma. Ruotsi. Ruotsi, läheltä haetaan. 100 ihmistä sanoo. Ruotsi on siellä 4 ja onhan se kaunis maa. Kyllä näin, kieltämättä. Jukka, Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Kouvala. Minäkään. 100 ihmistä sanoo. Se on Vittu mitä? Ilmakon on haukkunut. Mennään takaisin. Suomen lisäksi luonnonkaunis maa. Uusi-Seelanti. Uusi-Seelanti, Jouni. Espanja. Espanja, Susan. Kiina. Kiina, Jukka. Paska. Ja Jenni. Mitä luulet, että 100 ihmistä? No mä sanon Ranska. Sä sanot Ranska. 100 ihmistä sanoo. Jeesus. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. No sehän on roskien vieminen. Roskien vieminen, 100 ihmistä sanoo. Sun kanssa samaa mieltä on kyllä ainakin 4 ihmistä, että mahtuu joukkoon. Mari, askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Tiskaaminen. Tiskaaminen. Jos ei ihan pienistä ole kysymys, koska nehän lähtisi aina tiskaamaan oikein viimeisen päälle. Tiskaaminen, 100 ihmistä sanoo. Tiskaaminen siellä 2. Jenni, askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Hampaiden pesu. Hampaiden pesu. Olet oikeassa, mutta mitä sanoo 100 ihmistä? Tämähän menee nyt ihan niin kuin raiteita pitkin. Jukka, 1 puuttuu. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Isot keiti. Mitä sanoo 100 ihmistä? Perkele! Kyllä se rasti on, mutta Suski yrittää vielä kerran. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Nukkumaan meneminen. Nukkumaan meneminen. 100 ihmistä sanoo. Vittu mitä? Ihmiset, menkää miettimään. Jouni, vielä kerran pääset yrittämään. Nyt on ryhti hyvä. Katsotaan. Askari, jonka tekemistä lapset inhoavat. Pukeminen. Pukeminen. 100 ihmistä sanoo. Haista vittu!